Hello. Hello, do you speak English? Yes, I speak English. Speak with Baruchian? No, Russian. English. No, English? Okay, just wait a minute, 1 minute, okay? Oh. Hello! Hello, kuka siellä? Who are you? Wait a minute, please. I'm going to get back in trouble. Hello. Hello, about Volkswagen Golf. Volkswagen Golf. Yes, I have the car. Sorry? Yes, I have the car. What a price, finally. How much you want pay? Less as they can. How much you want pay? 1.3. 1.3. Yes. And you pay 1.6. Maybe. And what about the engine? What about the gearbox? Gearbox and engine is good. Oh, this is great. Okay, we will bring you maybe about after an hour, okay? Okay. On ne nuo ulkomaalaiset ostajat kyllä, niin ne on soittanut mulle varmaan 10 kertaa. Mutta mitenkäpä niille myyt aatto, kun siinähän pitää olla... Minä olen tuohon Google Translatoriin ottanut, niin... Personal identification number. Pitää olla personal identification number. Eli nyt kun minä myyn, jos minä myyn jollekin Liettuasta on soitettu mulle vaikka mistä, niin kellekä minä tien luovutuksen, niin sillä pitää olla suomalainen henkilötunnus. Ja näistä ei tiedä kyllä näistä ulkomaan ostajista, että ei niille ehkä uskalla myydä. Ne saattaa tulla jotain, varsinkin sen rahan kanssa, että jos ne mukaan tilisiirto ja sitten joku kuljetusauto hakkoo minun auton tuosta pihasta, niin ei ole kyllä.